oli aika, jolloin minä olin kiinnostunut korvasienestä. Minä halusin poimia korvasieniä. Korvasieni on ruskea ja aivomaisesti poimuttunut. Sen tuoksu on voimakas ja epämiellyttävä. Se on myrkyllinen, eikä sitä saa nuuhkia, sillä sen myrkky on haihtuvaa. Minä etsin korvasieniä. Minä löysin akansienen haaparuosten vinokkaan. Harmaa muste sienen ja isojuurekkaan. Tuo on jyväsvahakas, kaneliseitikki, kavalahaarakas, kartiovahakas. Ja tuo on kangaslohisieni, nuijamalikas, peltoherkkusieni, turjantatti, kierrejalkajuurikas. Mustamyrsky, kangaslohisieni, kuusen kynsikäs. Korvasientä minä en löytänyt. No sitten tapahtui kaikkea. Kaikki muuttui. Minä unohdin koko harrastuksen. Minä muutin uuteen asuntoon. Ja kun minä tutkin ympäristöä, huomasin korvasienen. Sinne se jäi. Korvasienet eivät enää kiinnostaneet. Korvasieni aika oli yksinkertaisesti minulta ohi. Suomu orakas.